Šičikova. Ja nyt on poikkikenttä. Oi, oi, mikä run! Jos aikaisemmin meni sanomaan, että Šičikovi ei noista pienistä ehkä kannattaisi laukua, niin näinköhän kaveri kuuli sen jo ja tuikaan joku tulkkasi, että siellä se selostaja taas kerran teikäläisen tekemistä jollain tavalla morkkaa, niin kyllä nyt laittaa sitten vastaavasti Yegor Šičikov sellaisen rannelaukauksen, että terve! Se on hänen kauden 10. ja katsokaapa tätä! Harjula löytää Sehotsovin, Sehotsov pistää Šičikoville. Ja se on aivan siellä, no käytän sitä termiä, kenkälaatikossa. Se menee vielä tolpan kautta sisään. On jäätävä ratkaisu. Ja siihen vielä perään tuuletukset. Ja ihmekö tuo saakin tuulettaa. Peli 2-0 ja pikkuhiljaa.